Aion me vetäis lässän hihasta. Se ei ole patassa tietenkään. Jännä homma, että Kouvolassa, vaikka olisi mitenkä hertta valttia, niin aina tulee pataan. Otetaan kappale, joka on äänitetty 10 vuotta sitten. Se on pitkä aika, se on pitkä aika. Siinä vaiheessa, siinä ajassa kerkeen tekemään jos mitä, että sanoisi pilaamaan oman elämänsä. Ja senhän me osaamme. Tämä on meidän debyyttialbumilta, joka on niin sanottu ensimmäinen täysin pitkä. Noten valssilta otetaan todella pitkästä aikaa. Ralli, jonka nimi on Alakulotettuja tunteja.